Men will try. Yes. Kolme, kaksi, Kaksi, yksi. Vipe. Kolme, Ja kaksi, sillä Brandedille yksi. ei tarvi juosta pois tästä raidista ennen kuin sulla on niitä tarpeeksi stackkejä. Koska se lusti vedetä. Mikä Brandon? Se tulee vasta sit paljon Ota myöhemmin. bossi. Kun ei Joo. mene mihinkään. Vittu se yritti lähteä. Varokaa. Mitä? Mulla oli 30 tonnia depsiä. Vittu joo. Mä otan kohta bossi. Ota Joo, mä säädä. otan ääni. Joo, mä otan nyt bossi. Kuuluu stack. Jan- Seuraavalla juoksee pois. Joo. Kenen se tulee? Tuossa tähän stackiin. Toi ei juokse. Ei Muhun tää- tuli tää paskahen. Joo, mä Ei, otan. pois. Joo, Ota joo. bossoni. Ei mitään Vasemmalla. hätää. Oho, väärä nappula. Ja saatana tulko mulle. Heitin vahingossa roarin päällä. Jep. Oho. Tosta pitää juosta läpi. Sit kannattaa ihan oikeesti juosta eteenpäin, koska muuten Ota jossain 10 taas. Joo, Tää kohtelee sitten. Älkää jääkö siihen. mä otan nyt. Joo, ota vaan. No joo, vittu äijä vaan telee. Eho. Mä sanoin, että se telee. No se teles just. Niin mä sanoin, että se Mä telee. sanoin, että se telee. Nyt hei, ette jää ton trapin ja sen bossin väliin. Koska muuten se knokkaa sen. Et nyt jos tulee trappi, Onks noin ne trapit tossa maassa? On noi tommoset siniset ympyrät. Ota ääni. Ei, mä luulen, Ei että meillä tarvitsee oo jotain saatana ladyboyta. Mihin suuntaan tässä nyt lähtee? Voit. Mennään Oikealle. oikealle, koska muuten te jäätte sen bossia ton väliin. Liikutetaanko me bossia Ota oikein? bossi. Ei. Ketä on tää ympyrä? Mun täytyy juosta pois. Siitä ei pääse läpi. Mulla tuli knokki. Nyt jos tulee trappi, niin äkkiä tosta läpi, äkkiä läpi. Vittu. Hyppi äkkiä läpi, käytiinkö Dissenga? Oikealle. Siinä on trappi. Käytin Älkää jääkö dissekaken, niin se... siihen? Ota Älkää bossi. jääkö sen, että siellä on toi rehtori ainakin siinä välissä. Koska siis tulee knockback, niin te lennätte siihen. Onks tuolla väliin, jos trappi on eri värinä? Ai vittu, Ei. mulla on branderi. Mä otan bossin. Dissekake ei toimi noihin juttuihin sit. Mä lähden sit käytä. Kiitos, Se en saatana- käytä enää Disenkakea. Hyvä. Me ei saa mitään. Ota bossia, mä otan edi. Toi oli kyllä... Toimiiko muuten dete? Luultavasti. Mut sä et varmaan oo edes pindannut sitä, että se lähtee pois se dete. No ei, Muhun no tuli mutta taas kyllä mä nää saan paska, pois. ota bossi. Varokaa nää trapit kasvaa. Niin, trapit sit kasvaa, et älkää nyt osuko niin. Tästä äkkiä läpi. Joku otti trappi. No rehtori varmaan. Äkkiä pois sit siitä. Ja minkää Täreen. mieluummin se Vikillä trappi on sen taakse. ero. Kun se Mä otan ei bossoni. Tai no en ota. Mä otin, sulla oli bossi. Näköjään. Tää on ärsyttävä fightti. Tosi vitu. Tosi ärsyttävä, täytyy liikkuu. Niin, Niin, todella. taas älkää jääkö sen eteen sen trapin. Mä otan bossin. Joo, meleen ei oikeesti tarvitse tehdä. Mä juoksen ainakin ihan pinteestään. Tarvii niitä tehdä depsiä. Ei, Koska toi telee? Sitten Ota bossi. onko se 5 Niin ja hei, sit jos me jossain vaiheessa päästään siihen viimeiseen faceen. Ei, mikä Niin. mulla Arkane brändi? Ei oo mitään. Okei. Läpi. Niin. Oliko se 5-5 milloin tää meni Trappi. seuraavaan feissiin? Otan bossi. Mitä vittu? Oliko 5-5 milloin meni seuraavaan feissiin? No toi sano suun, niin on se varmaan. Sit se on. Siihen tulee semmonen rinkula. Ota bossi. Vasemmalle taas. Sä et voi niinku juosta pois siitä kai. Katsotaan. Se on paha, jos tulee trappi siihen. Mä otan ton ädin tosta. Mä kuolin siihen, kun mä joudun teleporttas just silloin viimeksi. Hei, tehdään silleen, että Pirjaa, Joku otti trapin taas. Joo, Hei. mä otin kun mä liippasin sit. tappakaa Mä tää tiedän, vitu. että se on. Tää on Tää aina ädi. aberraatio eka. Kaikki, joilla on toi Fiksat. tommonen fiksate, niin pois tästä keskeltä. Ja tehdään Mikä silleen, hei, Pirjaa Joelin kanssa Peru. hakkaa Mä oon näitä tässä vitu reunalla. ädejä. Ja Rankedi menee sitten hakkaa näitä Tästä tarvii ihan mageen, vitusti mitä hiiliä täällä on. sitten. Hei, Onks toi boss on alas? hei Rankedi menee hakkaa nää 2 magea, ketä on täällä sivussa. Interruptedkaa. Mitäs tässä pitäis tankkaa? Hädejä. Hei, No No okei. tansoi vai? pitää tappaa nää 2 Mä kuolen. magea, mitä on täällä sivussa, hei. Hei, äijät, Pitäis täällä on... tässä stäkkää vai mitä Et voi tässä? Rangedi pitäisi täkkää ne, jolla ei oo tota debuffia, mikä Janille esimerkiksi nyt on. Sä et saa olla Onko kenenkään sillä lähellä. mope ihan sikana? Niin no. Niin joo, ne fiksatee sun. Hei Vikutis pellas Lumi. Pitääks nää tappaa nää? Pidä joku hiilu Tää CD. isot ogret täällä.
Ei On. ole. Miksi te olette kaikki toisella puolella tätä mestaa? Mä oon interruptaamassa. Mä oon interruptaamassa tätä Kun mä en tiedä mitä vittua tässä pitää tankata. Mä tankkaan näitä Näitä pikkuädejä. volatile anomaly. Niin, mä tankkasinkin. No nää vitun varmaket saatana. Taistaa ne. Taitiin puoleen väliin jo. No No okei, taistelu- seuraavaksi mennään tonne seinään, mistä Varmageddon ja tapetaan toinen ekaa. Niin, onko vähän helpompi ehkä niin. Ettei No, vaan te- olla toisella puolella koko huone. Te ette saa viedä niitä ädejä sinne